ฟินแลนด์เราก็สิมาเอาอันนี้จ้ะเดี๋ยวมันสิเป็นอันมิตานามากุมเวลตาเอ้ยเวลโกเวลตาว่าสันTämä laitetaan verkon päähän samaan ja että tämä antaa löysää, kun verkko nostetaan ja sitten tällä vedetään taas verkko jäällä. Okei. No niin. Puun! Dang, jotain enää kengä on jäbäni. Uskot se, se luiskahti. Paaaaaat! Pinong! Tuko! Paaaaat! Mä jäähän tuohon oikein kummalla tuohon viskaan. Oh no! Tuohon viskaan tuohon vielä kummalla. Oh no! Eka! Noi! Otetaanhan se eteemmäks tuohon. Oh! Valo! Oi! Oi! Oi, no sä et sieltä vaan kuvaa. Hieno. Oi. Se on 50 kiloa, Leo. Se on 20 kiloa aina. Vai jo? 20. Oh, Pinong. Ottai, Leo. My God, nostako. Se ei voi olla alta 10. Se on yli 10 kiloa. Kaho, se ei ole mikään ihme vaikka, koska se yritetään kuvaa. Oh, no. On pullukka. Paaat! Onko samaa pätkiä painava? Oi, hienoa video. No, ei se ollut turha reisu siulakaan nyt kuva. No ei. Täällä on. Se on aika lailla vielä. Sinon. Oh no. Paaat! Tulen ottamaan lähempää kävellä avaan. Joo. Tää on niitä punalihaasia, oi vaan. Joo, nosta kalava. Oi! Very good, very good! Oh, oh no! Bung! Oi! Paaaat! Pinong, bung! Paat. Auki! Vai laittaa puu tämä pitkä ja... Joo, mutta ei tässä tiedä, että tämä puu vittu. Oh no! Onko tullut tuollaisia muitakin? Onko noin vissuutumattomasti? Tämä on metrinen. Tämä on toista metrinen. Se on niin piässä, siinä ei ollut kuule kuin metri. Se olisi hyvin voinut, jos avannossa olisi ollut äkkiä pois, niin se olisi hienot langat repii. Ja se ei ole pitkään ollut siinä. Se olisi pidempään ollut, niin se olisi syönyt tuon verkon pois. Tämä onhan se miten pianta. Se ei ollut kuin metri. เรากำลังจะไปไซดังขึ้นมาจากหุ่นหุ่นโอ้ยได้ปลาตัวเดียวพี่น้องที่ว่าหักเนี่ยมันใหญ่อีหลีจ้ะมันใหญ่อีหลีขึ้นไซดังขึ้นอยู่หุ่น การหาอยู่หากินอยู่ฟินแลนด์ก็ถามว่า
มันเป็นอีหยังที่อัศจรรย์จ้ะเพราะว่าเขาเจ้าก็ไต่น้ำแข็งเนาะไส้ด่างไต่น้ำแข็งแล้วก็ติดป่าใหญ่ตัวนี้สุดยอดเลยค่ะป่าใหญ่พี่น้องเบิ่งความใหญ่ของมันการนั้นน้อยโอ้ยหันนอสมาทำเวลาว่าลอกูอันตัวนมฟิตแล้วเรากำลังสิยกป่าใส่อันมันหนักติโอ้ยมันมีหันสกัดไปยังอุตาสินไม่ฮัลโหลบลากูว่ากันเงี้ยมาละปั๊บพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแต่ว่าเฮาสิได้มาเฮ็ดหยังกินละบาดใส่กอกคือเก่าละจ้ะ muistakaa subscribe tilata isan finland kiitos hei hei อย่าลืมกด subscribe isan finland นะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาก็สิมาลงให้เบิ่งอีกคลิปดีๆติดตามนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ